Ja sitten tähän tulevaisuuden liiketoimintamalliin. Tässä on nimittäin edessä aika isoja muutoksia. Sama juttu ei mennä enää kauaa läpi asiakkaille. Ja katettakin pitäisi löytyä. Niin että kunnon ideoita nyt vaan peliin. Pertti, mitäs jos sä aloittaisit? Juu. No, jos mä demoan tän vaikka näillä. Kuvitellaan, että tämä meidän firma tekisi vaikka viinereitä. Tää on nyt niinku mansikka. Hyi. Mä lähestyn tätä nyt ihan logistisesti. Tähän astihan siis tää meidän firma, niin olen tuonut aina teille nämä viinerit tähän henkilökohtaisesti. Se on tyhmää. Kas kun mulla kuluu siinä ihan älyttömästi kallista energiaa, kun te voitte aivan hyvin ottaa nämä viinerit tästä ihan itsekin. Että... Just. Hei, ollaas nyt. Meidän on pakko saada jotain kasaan ennen kuin hallituksen puheenjohtaja tulee. Hei, miten jos me tehtäisiin tuosta Sirpan viinerireissusta oikein semmoinen mukava? Siis mun Niin. Kato, jos me vietäis tää meidän viineritehdas ja kauppa junaradan viereen, ja Sirpa voisi sitten jo siellä matkan aikana valita, että mitkä viinerit se ottaa. Ja sitten me tehtäisiin siitä viinerikaupasta oikein semmoinen kotosa, niin kuin semmoinen äidin oma keittiö, missä olisi leivinuunit ja kaikki vimpan päälle ja sohville levitettynä semmoisia viinerilehtisiä. Ruvettaisiin tekemään semmoisia helkkarin kalliita elämysviinereitä. Miltä tämä kuulostaa teistä? Siis minkä takia kukaan haluaisi matkustaa junalla? 2 sanaa. Hipit. Ihan oikeesti hei, nyt porukat, liisataan VR:ltä junanvaunu, mihin me laitetaan kuntosali, jengi sais polttaa pois kalorit ja huonon autoiluomatunnon, että rahastettaisiin sekä tää elämys, että sit se syyllisyys. Miltä tämmönen kuulostaa? Nyt mua kiinnostaa. No niin hyvä. Kyllä voisi saman tien itse leipua viinerissä. Siis vaimokin maksaa just matkatoimistolle siitä, että se saa olla viikon hiljainen, markkinoi sen retriittinä. 2 tonnia per viikko, se on aivan helvetin hyvä idea. Mehän tehdään sama viinereillä. Okei, no mutta hei, mulla on tällainen idea. Eli, tää voi tuntua vähän hassulta, mutta jos me myytäis kursseja, semmonen koko illan viinerikoulu. Ja siellä tehtäisiin tämmöisiä luksusviinereitä, käsinpoimitusta mansikkahillosta ja sitten noita ekologisia ja kausiruokaviinereitä ja suolaseen hintaan, vaikka kyseessä on aika magia herkku. Toi nyt on aivan vammainen ajatus. Näyttääkö toi bisnekseltä? Tuolla on mun viineri aina mä tuolla. Mä voisin olla aaltovoimalla, mä jauhaisin sähköä sinne. Aivan. Merelle lähtee nyt, rannan purrellaan, on meripeikko. Päivä. Mä en siis ollut mitenkään tässä mukana. Näillä vaan lähti jotenkin käsistä. Tää oli tämmönen... Helvetin hyviä ideoita. Elämyksiä, kokemuksia, palveluita. Lisää liiketoimintaa. Hyvä jätkät. Hyvä Sirpa. Te teette nyt tulevaisuutta. Vähähiilistä taloutta. Niin just. Sitähän mekin ajateltiin. Ei hiilareita, se on pahasta. Otat sä viineriä? Ei kiitos, mä olen nyt autolla tänään. Mutta eipä mua näköjään täällä tarvita. Hyvä tee.